Tarmo Reunanen, tänään Tampereelle pitkästä aikaa vieraskentälle Tapparaa vastaan. Mitä odotuksia illan pelistä? Tulee varmasti tasainen kamppailu ja toivottavasti saadaan vauhdikas ja viihdyttävä kiekkoilta ja tietenkin voittoisa sellainen. No ei varmaan ole väärin sanoa, että yksi liigan kovimmista vastustajista Tappara nimenomaan on, ja kerran ollaan jo kohdattu Tappara, silloin hakivat tamperelaiset täältä 3 pisteen voiton. Minkälaisilla eväillä nyt sitten Lukko lähtee hakemaan pisteitä Nokia-areenalta? No joo, ihan varmasti tulee kova peli ja on aina tasaisia pelejä Tappara vastaan. Heillä on laatujoukkue taas tällä kaudella ja ei mitään, meillä on ollut tässä hyvä meininki nyt koko kauden oikeastaan ja viime aikoina pelattu hyvin, niin jatketaan samaa mallia vaan, oli tuossa hyvä matsi Kärppiä vastaan ja ei mitään, taas taikurin täytyy tehdä sama temppu uudestaan ja antaa kaikkensa, että toi, niin kuin sanoin, niin tulee varmasti vauhdikas se tiukka peli. Tosiaan mainitsit tuon eilisen Kärppäpelin 3-2 jatkoajalla sieltä voittoon. Minkälaista olivat ne päällimmäiset hyvät ja huonot asiat, mitä otetaan mukaan nyt sitten tämän illan peli? No joo, oli taas laatujoukkoa oli vastassa ja meillä oli ehkä ensimmäinen erä oli vähän heikko. Ei ihan vähäkään, mutta parannettiin sitten koko ajan matkan varrella. Ja nyt tietenkin olisi tarkoitus, että saataisiin heti alusta asti semmoinen, en tykkää klisee käyttää, mutta et ehjä 60, niin toivotaan, että saataisiin semmoinen, kun tosiaan laatujoukko on taas vastassa, niin ei mitään, ollaan valmiina ja annetaan taas kaikkemme.